No morjesta vaan kaikille, se on Glyfi täällä taas ja tervetuloa pitkästä aikaa Overwatchin pariin vähän katsomaan, että kuka koodaa, kuka ei. Viime osasta onkin jo ihan mukava tovi aikaa ja no rankki on pysynyt samana kuten siitäkin lähtee itselläni, mutta se ei meno haittaa, joten no mitä siinä kummempia tässä alussa jarrittelemaan, lähdetään pelaamaan. Tai pikemminkin katsomaan sitä pelaamista, jos nyt tarkkoja ollaan. Noni, heti aloittaa, mappina toimii D. Hyvä, kun en halua oppia nimeäkään muista. De Inferno taisi olla tämä mappi. Meni kuinka? Inferno, kyllä. Oikein, meni oikein. Suspekti meillä on tässä. Näyttää ihan perussettänäkin tällä hetkellä vetävän. Katsotaan, eli mitähän tällä... Tuo oli kyllä aika hienosti tiedetty, mutta tuo nyt on ihan perus. Tuon kyllä voi tietää ihan helpostikin, että tuo on ihan yleinen paikka. Mutta katsotaan. Ainakin tää... Näyttää tsekkarvaa näitä paikkoja. Ihan okei. Okay. Joo. Ainakaan ilmiselvästi katso mitään, niinku pää ei osu missään vaiheessa, niinku, siis tämän tähtäin ei näytä päähän missään vaiheessa, niin hirveen ilmiselvästi. Joo. Noni! Noni! Nosti vähän äänenvoimaa, mutta kuitenkin ehkä kuuluu paremmin nämä peliäänet. Ne on kuitenkin aika tärkeitä siinä, että tietää, että porukka, niinku, milloin menee missäkin. Katsotaan, kattokohan teidät samat paikat. Ainakin tää aseta tykkää vaan se... Ei tuona näyttää siltä, kun ei vaihtaa niitä aikoja, mutta se ei varmaan liity tähän mitenkään. Katsotaan. Paikka tsekkaan. Tuo kyllä kuuluu ihan selvästi, että tuolla joku ampuu tuossa. Hyvä, varmaan sormella hyvin näkyykin. Tuossa mihin tuo kattoo. Joo, tuossa ei nyt mitään yllättävää. Ihan kuulla, että tyyppi ampui sinne. Tuossa tuo juoksi, siitäkin pystyy kuulumaan. Tää hyvin vetää kyllä päitä, mutta se voi olla... No se ampuu vaan sen verran hyvin. Ainakin näillä näkymiehistä, koska tiedän vaikka siellä aimbotti paljastus myöhemmin. Mäkään nyt mikään paras Overwatch-tsekkaaja on, mutta yritetään aina kehittyä näissä. Teidän koodivinkit on ollut ihan hyviä, mitä olette aina pistänyt. Kenties kuuli sen, kun tuo juoksi, en ole varma. Kenties. Joo, ainakin päätä lähtee kyllä yllättävän hyvin tällä jätkällä, että mä en tiedä, että... Kaipa nyt ihan oikein ampuu. Joten tietääkö mistä tuo tulee. Okei, nyt ei luultu päätä, mutta kyllä yllättäen hyvin osas tuonakin juosta ja pysähtyä ampumaan sitä just siihen oikeaan kohtaan. Saattaa olla infoa, en tiedä, tässä ei näy, että onko ne ollut pre-made vai ei. Sekin on kyllä oikein aika tärkeää, eli niinkö, onko ne pelaamassa porukalla valmiiksi vai onko ne randomeita, koska jos on pre-made valmis porukka, niin se on paljon tietenkin infoa on ne paljon enemmän yleensä ja muutenkin porukka on vähän, vähän paremmin, jos sä pelaat. En tiedä. Ei aina, mutta monesti. Katsotaan. Tsekkaakohan taas sen normaalin paikan, eli tuosta oikealle. Katsotaan. Refleksit oli tuossa, se ei heti ampunut. Jos olisi ollut koodari, niin se olisi varmaan ampunut kentät mahdollisimmin niin vähän aikaisemminkin. Eli refleksit oli kohillaan tuossa vaiheessa. Katsotaan, onko täällä mitään muuta. Näitä on jätkiä elossa kaksi jätkää. Yksi jätkä, viimeinen jätkä. Ja se tietävät, missä se on, joten ei mitään hämminkiä siinä. 10 HP. Mä en vaan käsittää, miksi mä mennyt reporttamaan tämän, kun tää on näitten paras. Ei ainakaan vielä mitään kovin kummosta tehnyt, niinkö mun mielestä ainakaan mitään kovin suspicious. Mä oon mennyt reporttamaan vaan sen takia, kun on itse häviä 1-9 ja tää on vaan niin hyvä ollut pelaamaan. En tiedä. Tai sitten mä vaan, ehkä täällä on jotakin häksejä, mitä mä en vaan huomaa. Ken tietää. Ainakin tää menee aina samaa reittiä, samat paikat kattoo. Katotaan. Samaa paikkaa kattoo, sen ei pitäisi tietää tulla vasemmalla jätkä. Katotaan. Niin kattoo tuon käytävän. En tiedä mitä se tajus tuon mennä katsomaan tuonne, mutta tuolta ei varsin mitään kovin yllättävää oo siinä mielessä. Nyt sen ei pitäisi nähdä mitään, jep. Okei, siis ihan yllättävän hyvin tämän pelon. Mä en tiedä, miksi nyt tuon huone kävi katsomassa. Ehkä mä en vaan hoksan taikaisemmin, että onko se tehnyt sitä vai ei, mutta niin kuin, ei se sinänsä mitenkään kovin epäilyttävää oo, jos infoa löytyy. Että täällä on tämmönen määrä jätkiä, tosta ei oo. Okei, tuon näki ihan helposti. Ei yllättävää. Hyvä tapot ainakin vetää. Mikähän rankki mitä nää? Niin, no, niillä on todella sama rankki kuin meikällä, se sun DMG. Mitä mä luken, Overwatch pistää porukkaa saman kastiin nykyään. Tässä, siis sama rankki siellä bustaamaan kuin itekin se, niinkö... Se sama rankki siellä bustaamaan kuin mikä mun rankki. Mä en sanoa, että mennään sekaistissa, mutta ihan sen takia, että Silverit ei mitään Global Eliteen matseja katsomassa, koska ne voi näyttää vähän koodaaville, se itse tiedät, että osaa pelata niin hyvin. Näin mä ite myöskin Valveen sivulta luin, ne teki jonkun päivyksi. On sitä aikaa tämän videon kuvauksesta katsottuna pari kuukautta, olisiko? Okei, okay, ihan peruspaikassa oli jätkä ties sen. Ei pitäisi tietää, että voi tietää, että sen kaksi jätkää, koska tuo juoksi. Katsotaan, ei lähde ainakaan haastamaan tyhmästi silleen, että minä tiedän, missä kaikki on, lähtee pois. Tekee järkevän teo. Tuostakin voisi
Ihan yleinen paikka tuo parvi, katsotaan. Tuo! Oli kyseenalainen. Mä en tarkalleen nähnyt, että lähti jätti juoksemaan siinä vai ei, tuo on niinku vihollinen, koska se voi kuulla ne askeleet siinä. Silloin siinä ei mitään epäilyttää, mutta sit tuo ainakin näytti siitä, että se ampuu vähän niinku ampuu ennen kuin se näkee sen. Se on niinku koodaajan merkki, jos niinku ampuu seinän takaa jo tyyppiä, mutta jos en ihan väärin nähnyt, niin se lähti juoksemaan se eteen ja se kuuli ne äänet. En tiedä, en osaa sanoa. Tässäkään niin pitäisi olla se täysin varma todista, niin kuin voisi sanoa ketään koodariksi, koska on ihan turha niin lähteä liian aikaisin laittamaan mitään. Niin kuin, tuo koodaa ihan värimästi. Peruspaikka, tää tyyppistä ei yhtään tykkää vaihtaa noita paikkaa. Se menee koko ajan samaan paikkaan. Ei näe ketään. Ei kattonut sitä huonetta nyt jostakin syystä. Äsken katto, en tiedä miksi. Pikkuhiljaa alkaa vähän enemmän niinku epäilyttävämmältä näyttää. Nytkin se on suoraan pään kohdalla oli se tähtäin, se kattu tuonne. Ei sekään niinku mikään... Tuokan ei mikään sellainen niinku super ihme spotti oo. Ihan tavallinen spotti, mutta katsotaan. Nää alkaa tekemään aina virheitä, jos on koodari, niin aina virheitä loppua kohti enemmän. Tai aina, mutta monesti. Ei niiden koodin peittäminenkään niin helppoa mitä vois varmaan kuvitella. Ainakin veikkaa, en tiedä. Vierisiuksia jätkä, mutta se on oma tuo minimappia. Häh, mikä toi snap? Mikä toi oli tuo ukola? Heilähti tähtäin tolleen. Mielenkiintoista. Ja nyt jos ampuu etukäteen, se on selvä merkki. Okei. Okay. Hyvin juoksee aina haastamaan päälle. Yksi juttu, mitä ei koskaan perässä saisi tehdä, niin että juokset ja ammut niinkö... Jos sä tiedät, siellä on ketään, niin juokset ja yrität ampua, koska se voi olla, että siellä ketään se kuulee sut ja osaa varautua esimerkiksi. Se on vähän epäilyttävää. Monta epäilyttävää juttua tälläkin hetkellä on ollut nyt, mutta ei niin mitään sellaista ilmiselvää merkkiä, ainakaan omasta mielestäni. Ei, mä yritän olla niin mieluummin liian varovainen, niin kuin liian sellainen niin kuin liian koodariksi, miten sanoisin, liian väittävä. Eli mieluummin liian varovasti katsoa, että sanotte, että kaikki on koodareita, koska sittenhän tää systeemi ei silloin ei tää toimisi ollenkaan. Katsotaas. Sama vanha kunnon paikka, totta kai. Miksi jää sitä mitään muuta katsomaan? Nyt tuo ties, että tuo tulee tuossa. Ei lähtenyt niin normaalisti lähteä hakemaan, niin tänne asti lähtee. Niin nyt se ties sen, ja se jäi oottamaan siihen. Mielenkiintoista. Tai... Tuolla nurkassa jätkä. Ei lähtenyt haastamaan ainakaan. En tiedä, tieskö sitä, mutta ei lähtenyt haastaa. Okei. Okay. Ihan hyvä merkki siinä mielessä. Tieto, että täällä B:llä ei oo ketään. Se on vissi viimeinen. Mä alkaisin sanoa, että tällä on VH. Ihan oikeesti, koska... Tää tuntuu aina tietyä, missä ne jätkät kulkee. Siis... Tää ihan hyvin osaa, jos täällä on... Siis... Se pysähtyväksi aikaa. Mut siis... Tääkin, jos täällä on koodit, niin saa tosi hyvin peitellä niitä, mutta niin tää nyt pari kertaa tuntuu tietävän, että lähtee haastamaan sellaisen paikkoihin, missä välttämättä ei ketään olisi. Sillä voi olla infoa, ehkä, mutta en tiedä, sitä on niin vaikea sanoa. Niinkö, kattoo tuon. Nyt se siis ei koskaan katso sitä huonetta niinku muuten, kun silloin kun se yksi jätkä oli siellä. Niin no tuossa näki, että siellä on naatti. Kuuli äänen tuon, ettei mitenkään omituista. Ties milloin tulee, osasi ihan oottamaan siihen, joo, kyllä mä sanon VH, pakko olla VH. Kenties mä väärässä, en tiedä, mutta nää on niin vaikeita nää keisit. En mä aimbottia sano, se on kyllä ampun ihan suhteellisen hyvin, mutta... Katsotaan paljon sille, 205 tappo 7 kuolemaa. Oi joo, nyt oikeesti, tää on just näitä vaikeita keisiä. Mä tykkäsin taas ihan helpot niinku koodardi tai joku vastaan, niin se on tosi mukava sellainen helppo arvio. Mä en tiedä. Aim assistance, en sano sillä aimbottia, on kyllä se ihan hyvin tähtäisi päähän. Vision assistance... VH-ta, mä sanon sillä... On VH. Reasonable doubt. Mä en tiedä, tää on niinku siis... Te sanotte, että pitää olla varma, että sillä on VH. No kyllä mä aika varma oon. Loppua kohti alkoi pikkuhiljaa näkymään, kun se teki noita ihmeellisiä ampumisia. Aina lähti haastamaan just muun muassa sellaisen kohtaan, missä niinku... Jätkä oli. Siihen ei yleensä lähdetä haastamaan. Sitten ainakin joku jätkä oli jossakin huoneessa, niin se tietenkin katsoi ne huoneet aina. Vaan silloin, kun siellä oli joku. Ei koskaan muuten. Sillä voi olla info, en tiedä. Mutta jos me mennään aina sieltä, aina sillä voi olla info, se tietää aina, missä on. Ei sekään toimi sillä periaatteella. Ja mä sanon, että sillä on VH. Mitään muuta assistanssia. En sano, että on bunnihoppia, mitä vastaavaa. Kriefaamista ei tuo kyllä kriefannu. Eli tässä on meillä se lottorivi niin sanotusti. 1, 2, 1, 1. Mitä mieltä te ootte? Onko sillä VH? Onko se vaan hyvä pelaaja? Onko mä väärässä? Jättäkää ehdottomasti, sanokaa, että
Oliko se jotakin näistä, mitä mä nyt merkitti, että ei oo, tai oliko siellä VH-ta, eikö ollut? Sano, jättäkää kommentteihin. Ja tota noin, ootte samaa mieltä mun päätöksen kanssa. Ja tähän loppuun mä haluan vielä sen sanoa, että jos tuosta Overwatch-videosta piditte tällaisen hienon pitkän tauon jälkeen, niin jättäkää tykkäys tälle videolle, niin meikä tietää, että te haluatte nähdä lisää meikäläisen kyseenalaisella Overwatch-taidolla bustaamista. Tosiaan kommentoikaa jotakin siinä, ootteko samaa mieltä tämän päätöksen kanssa, tai jotakin muuta kommentoita, jos teille tulee jotakin mieleen, niin jos ette vielä sitä tehnyt, niin kannattaa meikä sen kanava tilata. Joo hei, siitä pistään judgmenttia, eli päätöstä. Menihän se päätös. Se on ihan hieno huomata, että mä painan vain se postpone judgment-nappi, eli se, just se nappi, että äänestän myöhemmin. Mutta hei, mä sain kuitenkin saman keissin, se ei ollut mihinkään tietenkään lähtenyt tuosta, saa samat päätökset tähän näkyviin, ja tota, samat nämä on tässä. Joten, submit verdict, noin, nyt on päätös lähetetty. Mutta joo, tähän on hyvä lopettaa tää video, joten pidemmittä puhetta, se on Glyffi, moro!